Hitto naurattaa, ha. Tämä on totta oikeasti, Ruotsi on menetetty tapaus. Mumskis. Hiton jätski. Oi. No voi. Gruntsis. Voi. Maata. Tunne niin kuin. Tuossa. Toimistossa. Kommen Sie gut nach Hause. Ja, danke schön. Vielen Dank. Hövelis. Hitto salee. Mul tulee mieleen jonkun takia liha, vaikka olen vegaani semityyli. Tää maistuu kamalalta. Iso pettymys. Jos nyt vaan annatte mulle ne rahat, niin tapan itteni. Tähän sopis syaniidikapseli kylkeen, on niin kuvottavaa. Imassa hielä tumma. Hilaminen. Koko maailma pyörii mun ympärillä, joten on aika valloittaa maailma ja toteuttaa lihaksen tahto hitto. هل تتكلم اللغة الإنجليزية؟ Hitto. On ihan vitun ärsyttävä ja luulen olevani jotenkin viisas, vaikka on ihan helvetin tyhmä, niin kuin varmaan tästä videosta huomaatte. Olen myös kyllästynyt elämiseen, joten antakaa mulle jotain, millä voin lopettaa tän ahdistuksen, joukko please. Voitteko lopettaa mut?